polvi sen verran sit kipeä, niin tää kaveri, lahtelainen Juha, niin se kävi niin siellä taksikopilla sanomassa, että jos hakis mut rinkkoa, niin sitten linja-autopysäkiltä suoraan, että mun tästä rinkkaa enää kantaa taksikopille. Ja, no, ei, se sanoi, että sit tuli takaisin sieltä, ja sit, ei siitä tullut taas mitään, että se on tuommoista toi touhu tuo noissa, että eihän se on sitten mitään vastausta. Ja, no sit mä yritin soittaa sit taksia uudestaan. No sit sieltä vihreä vastattiin sieltä numerosta, mikä oli siellä linja-autopysäkille laitettu. No sit sieltä saman tien melkein pyyhkäsi taksia. No mä hyppäsin taksiin. No sit kun mä istuin taksissa, niin mun puhelin soi. Ja mä ajattelin, että ketään tämmöistä numerosta. No en mä ensin viittinyt vastasin, kun se oli taas joku ihmeen numero. Ja sit mä vastasin kumminkin. Niin sieltä soitti joku taksikuski. Ja kysyi, missä mä olen. Ja mä sitä, mä oon taksissa, että mä oon tonne Hauterolle menossa. Et istun taksissa. Sit se sanoi, että sä oot tilannut taksi, istut taksissa. Mä sanoin, joo joo, mä oon tilannut taksi, istun taksissa, niin että kaikki on ihan hyvin. No sit se sanoi sen jälkeen, että sä oot hypännyt kilpailijan taksit, anna välittömästi se puhelin sille kuljettajalle. Mä sanoin, en mä anna mitään puhelinta kenellekään kuljettajalle, mä istun täällä takana ja mä en anna mitään puhelinta kuljettajalle. Anna se puhelin sille kuljettajalle. Ja mä sanoin, mitä varten? No kun se on ottanut niin, että kyyrin siitä, niin kuin kilpaileva taksi ottanut kyyrin. Ja mä sanoin, että mä oon ihan itse mennyt tähän autoon tähän ja sinne, että ja sitten rupesi sanomaan mulle, että mä olen niin kuin mennyt kilpailijan kyytiin. Niin mä sanoin, millä mä voin tietää sen, että jos mä tilaan taksi ja taksi tulee, niin kysyks mä ensin siltä, että onko sä nyt varmaan se taksi, että millä mä oon, että minkä mä oon tilannut. Eihän mä voi millään semmoista tietää. Että mä sanoin, että se on ihan teitä omia ongelmia, että selvittäkää kesken, mutta mä en anna puhelinta kuljettajalle. Ja sitten vielä sekin, että mun mielestä, jos ne on ammatti-ihmisiä, nämä taksikuskit, niin ensinnäkin ajon aikana ei häiritä kuljettajia millään muotoa. Et sille ei mennä antamaan mitään puhelimia ja sanomaan, että heutoksi on tuosta puhelimen, että sun joku kollega on tosi vihaisena, kun mä oon mennyt kilpailijan taksi, että rupeat sitä selvittämään, mutta ajan se, ei, en mä antanut sitä puhelinta ollenkaan sille. Kun mä sanoin, vaan kun mä lopetin sen puhelun, niin sanoin, että mikä ongelma tässäkin taas voi olla, se on, juu, ei, kaikki on ihan hyvin, se oli ihan oikein, että taksi tultiin hakemaan niin kuin tolpalta tai sieltä kopilta pyytämään taksia, niin se oli ihan oikein. Eli se oli todennäköisesti kumminkin se taksi, mitä se kaveri kävi kysymässä, niin se tuli hakemaan mut. Ja se taksi, mille mä olin soittanut, niin se oli taas eri taksi. Ja se tuli turhaa sinne pysäkille. Tuo on toikin kamalaa, jos toi taksihommakin on tuommoiseksi mennyt, että keskenään tarjoavat tapella siellä kyyreistä, kun niitä ei ole niitä kyytejä, että ketä menee kilpailijana ja ketä menee mihinkin autoon. Niin jotenkin tuntuu. Ja sitten vielä nekin, että kun mä oon pitänyt taksikuskiakin aina sen verran viksun ja kuvitellut ennen näitä Bernerin liikenneuudistuksia tai näitä taksiuudistuksia, niin mä oon kuvitellut, että se on semmoinen aika lailla luotettava systeemi, se taksisysteemi. Ne taksikuskit, vaikka niitä vituttaisi kuinka paljon, niin nuolisi niin kuin haavan sillä, että asiakkaan näytä, kyllä näyttää ihan siltä, että toi äijä, ketä mulle soitti, niin se on ihan perseestä, kun ihan suoraan sanoo. Se on mun mielestä täysin ala-arvoista käyttäytymistä, että ruvetaan asiakkaan siis soittamaan ja anna puhelin sille kuljettajalle. Niin, että ja oikein vihaisesti vielä, niin ihmettelen suuresti. Tekisi mieli oikein ottaa jonkin taksi juttuun yhteyttä. Että mun mielestä tommoset äijät saisi laittaa kaikki sieltä lähtemään hevon vittuun sieltä taksihommista. Mä oon vahvasti sitä mieltä.